Mä olen tehnyt dokumenttielokuvia, joita voi pitää yhteiskunnallisina, mutta samalla ne on oikeastaan hyvin henkilökohtaisia. Jokaisessa elokuvassa on kyse omaa sielua hiertävistä kysymyksistä, joita haluan elokuvan kautta esittää. Vaikka tekemisen ydin on henkilökohtaista, niin ajattelen samalla, että meillä dokumentaristeilla on velvollisuus kertoa yhteiskunnallisesti oleellisesta ja ihmisistä, joiden tarinat jää varjoihin ja katvealueelle. Suurin puute on elokuvista, joissa käsiteltäisiin talouden todellisia vallankäyttäjiä. Mä olen aina hakenut vaikutteita pikemminkin valokuva- ja maalaustaiteesta kuin toisista elokuvista. Ajattelen kuvan näyttämänä, jossa päähenkilöt esittää omaa elämäänsä. Esteettisesti mielenkiintoinen näyttämä on yhtä tärkeä kuin hyvä päähenkilö. Laaja kuva kertoo enemmän kuin lähikuva. Ihmisen ryhti, eleet, katse, se kuinka tämä on asettunut osaksi ympäristöänsä, vihjaavat mitä työtä hän on tehnyt, millaista elämää hän on elänyt ja mihin sosiaaliluokkaan hän kuuluu. Vaikuttavassa kuvassa elämän meihin syövyttämät kulttuurivammat näkyy paljaina, yhtä aikaa koomisina ja traagisina. Hyvä kuva ja elokuva sisältääkin mielestäni aina salaisuuden ja herättää meissä mielikuvituksen, empatian ja mahdollisuuden tunnistaa itsemme toisessa lajitoverissa.